No niin, Korisliiga 2016-17 startannut Salohallissa. Jypäs KTP on päättynyt. Paikalla pelaajista Markus Molenius, Okko Järvi, valmentaja Trey Ailus ja Joona Siisalo. Lähdetään liikkeelle vanhan tuttuun tapaan pelaajista, eli Markus. Takamiesjenkki puuttu tänään, Mikael Aalto puuttu tänään, Kopio puuttu tänään. Kuinka paljon vaikutti lopputulokseen? Sitä on vaikea sanoa. Ainahan se, jos kolme pelaajaa puuttuu rotaatiosta, niin kyllä se jotain tekee tietysti. Että sitten tulee vähän isompia minuuttia muille pelaajille, niin aina siinä joku vaikutus on totta kai. Että jos on jenki takamies puuttuu ja kakkospaikan pelaaja ja sitten backup iso pelaaja, niin ei se helppoa, mutta sehän on koripallo ja elämä, että jos välillä on loukkaantumisia ja välillä ei ole, että niiden kanssa on pelattava, ketkä on vaan kynnellä kykeneviä. No mikä oli tänään suuri syy noin suureen eroon? Me luovutettiin ihan suoraan. Me aloitettiin hyvin ja sitten tuli vähän huonompi jakso siihen ekan erän loppuun. Ja sen jälkeen se oli ihan havaajakorista sitten, että ei kukaan ole väittänyt, että tämä olisi niin kuin vaikeaa ja että tämä olisi vaan niin kuin pelkkää ruusua tanssimista, mutta luonnetta meillä pitäisi olla enemmän. Että me vaan ihan suoraan alettiin kävelemään ja ei me saatu yhtään ensimmäistä syöttöä auki laitaa. Ja sitten sen jälkeen se koko hyökkäys pysähtyi. Otettiin huono heitto ja sitten Vilpas lähtee juokseen nopeeseen ja sitten me avataankin taas päätyrajan takaa pallo, niin sitten me ollaan nuralan pyörässä. Että ei saatu vaan tänään pysäytettyä sitä missään vaiheessa. Markukselta kysymyksiä. Hyvä, kiitokset. Kiitos. Siirrytään tänne toiseen reunaan, eli Jyppästä Okko Järvi. Lähdään. Moikka. Jännittikö alussa kauden avausmatsi? No, kyllähän se aina vähän jännittää. Vähemmän kuin viime kaudella kuitenkin. Nyt oli kuitenkin tuttu sali ja vaikka olikin uusi jengi, tai ei uusi jengi, mutta uusia pelaajia, täynnä uusi jengi, niin sama jengi siis. Niin ei se nyt mitenkään erityisemmin jännittänyt. Eli ilmeisesti nyt jännittää enemmän kuin pelissä? No, näköjään. No. Minkälainen voitto tämä oli Vilppalle? Miten tätä voisi kuvailla? No, mun mielestä pelattiin hyvin ja otettiin vastustajat vahvuudet pois. Et ei päästy juoksemaan. Tiedettiin, että puolustaa aggressiivisesti ja pääsee sitä kautta juoksemaan. Ja me mun mielestä hyökättiin aika järkevästi ja pysäytettiin sitten Kotkan nopeat hyökkäykset hyvin. Et mun mielestä pelattiin aika ehjä peli. Okolta kysymyksiä. Jollei, siirrytään valmentajan puolelle. Kiitokset. Reiska. Tuossa Markus aika hyvin jo. Vähän tyhjäsikin teidän pajatsoa, että ilmeisesti asenne ei ollut ihan niin kuin loppuun asti tänään kunnossa. No sen takia me olemme meidän kapteeni, että minun ei tarvitse hirveästi selittää, kun selittää kaikki hyvin. No, oliko Vilppaan puolustus tämä hyvä? No, siis aina kun pelataan vastaan jotakin joukkoita tai niin poispäin, niin se vastustaja tekee toisen joko paremmaksi tai huonommaksi. Ja Vilpassa teki meidät tänään todella surkeaksi. Ne puolusti aggressiivisesti, määrätietoisesti, suurella itseluottamuksella ja level-materiaalilla. Ja niin kuin Mole sanoi, me luovutettiin. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä näin, jos ajatellaan pre-seasoni, mä en ole kertakaan nähnyt meidän jätkällä, että mä päätä alas, kun tuli epäonnistumista, vaikka me saatiin turpia kouvolta ja koska tulisi 40 pinnaa. Kukaan ei näyttänyt päätä alas. Tänään me jouduttiin 8-2 tai jotakin ja sitten meni 10-8 yhtäkkiä pää takatipahtaneet. Se oli hyvin omituinen reagointi siihen tilanteeseen. Ja jos noin vapaaheittoprosentit tollasii, niin en mä tiedä missä sarjassa heitetään huomioon kuin noin. Tai 3% on 0-10 kauppuolilla. Mä en tiedä paljon se nyt oli, mutta ei se varmaan hirveän paljon juhlimisen arvoinen juttu on. Mutta Salo teki meidät huonoksi. Ja me luovutettiin ja that's it. Yleisö ja lehdistö varmaan kiinnostaa Ian Youngin tilanne. Missä mennään? No Ian Youngin pelilupa haettiin Meksikosta, sieltä tuli hyvin vastaus ja sitten tänään vielä Brasiliasta, sieltä tuli erittäin hyvin vastaus ja sitten mentiin vielä Italiaan, joka oli 3 vuoden takana, sieltäkin tuli erittäin hyvin vastaus, mutta sitten se oikea osoite, mikä oli tuolla Puerto Ricossa, niin sieltä ei tullut vastausta. Et
paperi on liikkunut kaikista näistä maista, mutta sitten sieltä oikeasta maasta me ei saatu sitä paperia. Tai oikein maahan olisi pitänyt olla Meksiko, se olisi se viimeisin paikka, mutta ilman lupaa näin mä siellä saa pelata. Niin. Mä oon tämän vaiheessa säännöt tämä paperi muutenkin, että niin kuin puolet maista pelaa ilman mitään näitä lupia ja me mennään niin kuin silleen, että me ei olla ainoat, joilla oli tämä ongelma. Mä tiedän, että Kouvolla oli sama ongelma, mutta niin kuin, että liitto saa soittaa yhteen maahan kerralla. Kun me taas me voitaisiin ottaa puhelin ja soittaa joka paikka, missä on ollut, että onko se paperit siellä, niin ihan turha. Mutta siihen me nyt hävitty ei todellakaan. Me hävittiin Salon hyvyyteen. Seuraava peli teillä on perjantaina? Onneksi ei ole. Ei ole. Se on sunnuntain Nokia vastaan. Toiveita on, että pelilupa tulisi siihen mennä. No meillä on perjantaihin asti aikaa. Että mä en tiedä, Puerto Rico-sarja ei varmaan käynnissä, niin mä en tiedä, mitä se liittyy. Katsotaan. Tässä vaiheessa Reskolle kysymyksiä. Sen verran vielä, että jotain hyvä sen tämän tasolla, se oli tämä Marias Rufvistin sisääntulo tuossa lopussa. Ilman muuta. Matiaksen ensimmäiset sarjapisteet niin. Ja Matias pelasi Priisissa, on kouvoittottelu, niin kuin tässä viimeinen ottelu pelasi senkin hyvin. Niin meidän nuorin pelaaja, tulin Kotkaan, niin se ei ollut siellä nimien listalla periaatteessa tällaista. Mutta Matias halusi tulla kesällä mukaan, kun soitin hänelle ja sanottiin, että kokeillaan ja katsotaan, miten se menee. Täytyy myöntää, että siitä päivästä lähti, kun menen ensimmäistä kertaa treeneissä, niin että olen tykännyt hänestä, hänen asenteesta ja työmoraalista ja heittokädestäkin. Ihan hyvä heittokäsi. Että vähän samanlainen kuin mulla oli aikoina. Tämä oli ilmeisesti tyhjentävä vastaus. Sieltä siirrytään Joonakseen. Tuossa oli eilen ja päivällä juttua, että ei hirveästi jännitä. Helpottiko? No, tietenkin, kun voittaa ekan pelin 30% himassa, niin helpottaahan se nyt oloa kaikilla varmasti. Että viimeisin kotipeli oli kuitenkin Uki vastaan täällä ja pelattiin, vaikka oli jätkiä poissa, niin aika paljon heikommalla energialla kuin tänään. Ja vaikka alku vähän tuntui ehkä jännittävän, niin mun mielestä kuitenkin meidän puolustus oli ihan hyvä siinä ja saatiin luotua ihan ok paikkoja. Heitettiin myös aika paljon vapaita heittoja ohi ekaa puolella, mutta ehkä miellyttävää on tätä, kun katsoo minuutteja, niin siellä ei kenelläkään ala kolmosella minuutit ja sitten Matias on pelannut eniten 26 minuuttia, niin se on jo ylihuomistakin ajatellen aika kiva juttu. Että penkiltä tulee leveyttä, sieltä tulee energiaa, aina kun meidän penkki tuli kehiin, niin sen sijaan, että olisi kaventunut, niin siihen tuli lisää eroa, niin hyvä homma. Minkälaiset fiilikset nyt jäi ekan pelistä? Täällä oli paljon faneja paikalla ja 1660 katsojaa. Mulla lähti ainakin ääni siinä, että mä joudun huutaa pelejä, niin makeethan se on, upeat. Ja eiköhän tällaisen voiton jälkeen niin ensikin peliin tule yhtä paljon väkeä, että ensi keskiviikko on täysi tupa. No niin, sitten tasapuolisesti molemmilta kysymyksiä. Kysyn Joonakselta sen, että alkukaudella monilla joukkueilla nyt varmasti on peli pahasti vai laajassa on kokoonpano ongelmia. Teillä nyt ei ole kokoonpano ongelmia, eikä se pelikään näyttänyt ole, vaikka totta kai yhä ottelua on liian pieni. Niin, ja kyllä. Mutta kuitenkin, että se ei ole pahasti laajassa. Niin miten tärkeä tämä alkukausi on? No tietenkin. Totta kai kaikki voit laskea, mutta niin. Se jo keväällä vasta ratkaistaan ne loppusijoitukset. Miten tärkeää olisi nyt saada monta voittoa tämän syksyn aikana, että tavallaan... No tietenkin mennään aika pitkälle ajatusketjussa, mutta kotietu, siitä on aina hyötyä. Ja sitten kyllähän siitä tulee, voittamisesta tulee aina itseluottamusta. Mutta niin kuin sanoit, niin tämä on yksi peli ja se analysoidaan, katsotaan läpi ja sitten aletaan valmistautua ylihuomiseen peliin. Pyynikillä tulee varmasti kova joukkue vastaan ja en tiedä miten kävi tänään pelissä, mutta mä tiedän, että siellä ei yhtään helppoa voittoa ikinä otettu. Vaikka te olette ratkaisut ajoissa, niin te ette kuitenkaan nostanut jalkaa kaasulta, että puolustetaan aggressiivisesti viimeiselläkin vitosella. Että ilmeisesti nyt alukauden aikana on niin käytettävä joku minuutti hyväksi. Niin, se on meidän identiteetti ja jokainen niin kuin uusikaupunkipelin jälkeen me käytiin läpi aika voimakkaakin sanoilla sitä, että
me voidaan pelata 7 kovimmalta, me voidaan pelata 10 pelaajalla, ja se on kaikkikin siitä, että millä energiaa me pelataan, millä intensiteettiä me pelataan. Meillä on laajuus pelata 10 pelaajalla, mitä kauhean monen joukkueella ei ole täällä, mutta siitä laajuudesta ei ole hyötyä, eli se näy jotenkin kentää sit siinä niin kuin tekemisen intensiteetissä. Ja kaikki nämä viisaat kundeja, kovi tekee duunia, niin kaikki tajus se heti, ei siinä ollut mitään epäselvää, ja sen jälkeen ollaan painettu menemään. Ja kyllä mä tiesin, että jos me tänään tullaan niin kuin sillä tekemisen laadulla, mitä meillä on ollut tähän asti, niin ei meillä ole ongelmaa. Eikä meillä jatkossakaan mitään ongelmia sen suhteen. Että. Viimeinen kysymys vielä tästä Tia Danielsista, että tänään nähtiin viitteitä paremmasta. Tai ainakin halu ja yritys on kova. Kyllä. Vaikka jalka nyt ei välttämättä vaikutista älyttömän korkealla nousekaan. Mitä kommentoit hänen ottaa? Koko ajan mennyt eteenpäin. Niin kauan kuin kehittyy, ja sama homma Desmondin kohdalla, niin kauan kuin kehittyy, niin se on hyvä asia. Eikä, että kun olen koko ajan sanonut, että pelataan muutama kunnon peli eka, ja sitten analysoidaan kaikkien pelaajien osat, missä mennään. Että ei sen ihmeellisempää. Ilmeisesti se on siinä. Kiitokset. Päätetään tilaisuus tähän. Kiitos. Noniin. Kiitos.